Hei, tervetuloa tutustumaan myös minun haastattelutehtävään. Haastattelin TietoEvryssä työskentelevää projektijohtajaa. Haastattelun muotona käytiin teemahaastattelua ja se toteutettiin puhelimitse. Haastattelun teemoina olivat strateginen ja operationaalinen johtaminen ja operationaalisen johtamisen alueelta projektijohtajuus. Strategisen johtamisen ja strategian teema-alue. Tuloksellinen johtaminen edellyttää johdolta oman yrityksensä tuntemusta, kilpailutilanteiden tuntemusta, toimintaympäristön ymmärtämistä, tulevaisuuden haasteiden ennakoimista. Näistä kaikesta syntyneen vision kommunikointia selkeästi myös operatiiviselle tasolle. TietoEvryssä strategian kehittäminen on pääasiassa yhtiön hallituksen, toimitusjohtajan ja johtoryhmän vastuulla. Yrityksen strategia eli missio, visio ja arvot on haastattelun perusteella hyvin työntekijätasolla selvillä ja näkyvät yrityksen arjessa. Kommunikaatio yrityksessä on kahden suuntaista ja johto vaikuttaa aidosti kiinnostuneelta myös operatiivisen tason näkemyksestä. Viime vuosina on toimintaympäristössä tapahtunut jopa rajuja muutoksia geopoliittisten muutosten aiheuttamia taloudellisia haasteita. Ja tämä haastateltava kertoi, että se on näkynyt myös hänen arjessa muun muassa niin, että asiakasyritykset ovat joutuneet katkaisemaan asiakassuhteitaan taloudellisen tilanteen takia ja myös hänen toimenkuvassaan se on tarkoittanut entistä vahvempaa asiakashankintaa ja kilpailutuksiin osallistumista. TietoEvryn yksiköt rakentuvat pääasiassa asiakkuuksien ympärille huomioiden myös maantieteelliset alueet. Strategiset tavoitteet jalkautetaan yksiköihin yksikkö- ja tehtäväkohtaisesti. Strategiaa jalkautetaan monin eri keinoin ja muun muassa useita kertoja vuodessa käydään kehityskeskusteluja. Palkitseminen on yrityksessä sidottu strategisten tavoitteiden saavuttamiseen. No kun suurin osa käytännön työstä tehdään kuitenkin siellä operatiivisella tasolla, niin sen strategian onnistumisen kannalta on tärkeää pohtia, että miten tämä strategia saadaan johdolta siirrettyä operatiiviselle tasolle, operatiivisen johdon päivittäiseksi työkaluksi. Sanotaan, että tämä strategian implementointi eli käytäntöön vieminen on usein työläimpiä, vaikeimpia ja tärkeimpiä vaiheita strategian jalkauttamisessa. Projektijohtaminen on osa operatiivista johtamista. Projektijohtaja on henkilö, joka vastaa projektin suunnittelusta, toteutuksesta ja tavoitteiden saavuttamisesta sekä koordinoi tiimin ja sidosryhmien työtä. Projektijohtaminen tarkoittaa kaikkien projektin osa-alueiden hallintaa sekä kaiken työn koordinointia. Projektijohtajan työssä yhdistyvät sekä ihmisten että asioiden johtaminen. Rajapintoja on runsaasti muun muassa asiakkaisiin päin, yrityksen johtoon,
asiantuntijoihin, alihankkijoihin, yhteistyökumppaneihin ja muihin sidosryhmiin tapauskohtaisesti. Onnistuneen projektin kannalta on hyvin tärkeää keskustella ja sopia selkeästi pelisäännöt, aikataulut, ajankäyttö, projektitiimiläisten vastuut, projektin budjetti, riskit ja viestintä. Projektijohtajuutta tukee muun muassa kokonaisuuksien hahmottamiskyky, innostus ja kehitystahto, ongelmanratkaisutaito, organisointi, priorisointi ja ajoittainen stressinsietokyky. Hyvät vuorovaikutus- ja viestintätaidot ovat erittäin tärkeitä. Kuten haastateltava sanoi haastattelussa, niin projektijohtajuus on palkitsevaa. Jokainen projekti on erilainen ja tuo mukanaan uusia haasteita ja mahdollisuuksia. Ja projektijohtajana pääsee soveltamaan aiemmin opittua ja viemään sitä käytäntöön. Työssä myös kohtaa jatkuvasti uusia ihmisiä ja voi vahvistaa omia verkostojaan ja luoda arvokkaita kontakteja tulevaisuutta varten.